Juuri näin, ja jos katsoo tämän sosiaalisen median räjähdysmäinen kasvu, niin tämä on semmoinen, mikä vielä jatkuu, ja monen puolella maailmaa niin on niin kuin vasta alkuvaiheessa. Ja jos katsoo tämmöisiä trendiä, niin tulee myös, että ihmiset haluaa olla monessa sosiaalisessa verkossa mukana, että on eri sosiaaliverkkoja, jossa on työympäristössä verrattuna yksityisympäristössä, ja tämä on tämmöinen niin kuin myös mahdollisuus, että on tilaa monelle, ja se, joka pystyy ratkaista hyvin helppo pääsy joka paikassa siihen, niin kuin esimerkiksi Nokia avainasemassa kännykkäpuolelle, me nähdään, että tässä voidaan luoda kuluttajalle paljon uutta ja jännää tulevissa vuosina. Just niin kuin kännykän, niin kuin mainitsin, että se on aina mukana, se tietää sun paikka, sulla on sun puhelinlista, eli sun luonnollinen linkki sun ystäville. Tämä antaa niin kuin meille erittäin hienon mahdollisuuden luoda helppokäyttöisiä palveluita kuluttajalle, missä yhteistyö on osa.